1, 2, aja. Lähtö on hyväksytty. Viimeinen lähtö liikkeelle 1 Big Bowl johto paikalle. Hyvin liikkeelle myöskin takamatkalla 6 Kapelatte Sisu ja 6 Kapelatte Sisu. Leikkaussalle 2 kolmantena 3 Hikko Explosive. Seuraavana toista rataa pitkin 5 Nicknack Newport. Näiden sisäpuolella 2 Mountain Gurgan, jota seuraa sisäradalla numero 4 Mask Grande, häntä toista rataa pitkin 8 Wildest Dreams ja 7 Cavalier Brutto. Takasuora mennään 1 Big Bowl. Rinnalla tulee 6 Kapelatte Sisu. Ajaa keula paikalle. Avauspuolikkaan väliaika on 21.5 ja kun 1600 metriä matkaa maaliin 6 Kapelatte Sisu. Jani Martikainen ottaa haltuunsa johtopaikan. 1 Big Bowl seuraa nyt johtavaa ja 2 Mountain Hooligan sisärataa pitkin kolmantena. Toisen radan vetojuudeksi on jäänyt 3 Hikko Explosive ja tämän takana toisessa ulkona 5 Nicknack Newport. Sisärataa pitkin etenee seuraavana eli neljäntenä 4 Mask Grande ja toista rataa pitkin kolmantena ja neljäntenä 8 Wildest Dreams 7 Cavalier Brutto. Veljekset Heiskanen lähtö on etusuoralla ja kilometri on kaiveltu takana, 1000 metriä täyteen, 2160 metrin matkalta kellotettuna, 19.0. Johtopaikalla 6 Kapelatte Sisu, johtaa noin 20 metriä, 1 Big Bowl tulee lähinnä johtavalla sisäradalla. Tämän tuntumassa toista rataa 3 Hikko Explosive, kiintereillä 5 Nicknack Newport, toista rataa pitkin juoksee kolmantena 8 Wildest Dreams, neljäntenä 7 Cavalier Brotte, sisärataa pitkin kolmantena 2 Mountain Hooligan ja 4 sisällä. Sieltä löytyy 4 Mask Grande. Viimeisellä takasuoralla ollaan. 3.500 tulee täyteen. Kapelatte Sisu numero 6 johtaa. 3.500 16.5 ja siellä taustalla antautuu 1 Big Bowl. Näin tämän ohi kiitämättä 2 Mountain Hooligan, 5 Nicknack Newport ja viimeinen 500 pyörättää käyntiin. 5 Nicknack Newport on kohonnut sijalle 2 Mountain Hooligan tulee kolmantena. Sitten sisällä 1 Big Bowl koittaa 7 Cavalier Brutto, mutta voittokamppailu liikaa matkaa. Siinä ulos kantelee myöskin 8 Wildest Dreams. Maalisuora jäljellä 6 Kapelatte Sisu on johtopaikalla kerran Jani Hartikaisen. Johtomarginaali on 30 metriä. Siellä taustalla on toisena 5 Nicknack Newport, se on yhtä selvästi kakkosena taustalla kandidoiden kolmosijasta. Sisällä 2 Mountain Hooligan. Päivän päätöslähdössä on ylivoimainen 6 Kapelatte Sisu ja Hartikaisen juhliin päästyy viemään lauantai-päivä. Viimeiset 500 metriä 16.0. Näin on ravit ajettu.